hyvää huomenta ja hyvää itsenäisyyspäivää. Aloitetaan tämä video joulukalentereiden avauksella. Tää on ollut aivan mun lempikalenteri tänä vuonna, Sielun sopukoita joulukalenteri. Täältä tulee joka päivä tällainen niin kuin voimalause. Ja sitten tää on vielä tarra, tää voimalause, että se voi liimata johonkin. Ja sitten suklaakalenterina Tomas osti mulle Celebrations kalenterin, jossa tulee siis kaikkea tällaisia erilaisia paperikarkkeja. Tää on ollut ihan jees. Siis kivaa vaihtelua. Ja tämän päivän luukusta tulee Mars. Mutta itsenäisyyspäivän ohjelmana näin alkuun on syödä aamupalaa, sit mennä kävelylle ulos, siellä on aivan ihana ilma. Ja sitten kaupan kautta kotiin valmistautumaan kisakatsomoon, koska linnanjuhlat alkaa. Tämä itsenäisyyspäivä on siinä mielessä meille vähän erilainen, että me ollaan menossa illalla linnan jatkoille. Me saatiin kutsu hotellikämpin sellaiseen koktailtilaisuuteen ja sieltä sitten linnan jatkoille. Ja päätettiin nyt repästä ja lähteä katsoa meiningit. Mutta me mennään sinne vasta aika myöhään illalla, varmaan 9 maissa vasta. Niin ehditään tässä hyvin katsoa linnan juhlat rauhassa kotona ja sitten lähteä sinne juhlimaan. Niin kuin tosi kiva pukeutua ja mennä sinne aistimaan tunnelmaa. Mutta minä Tomas ei nyt ehkä olla sillei parhaita tämmösiä juhlioita. Et se vähän jännittää, että miten me siellä tullaan pärjäämään. Mutta toivottakaa onnea jälkikäteen. Mutta sitä ennen mä aion nyt vähän leipasta linnanjuhla kisakatsomoon herkkuja. Mä löysin Bella Tablein Instasta semmoisen ihanan reseptin ja teen tämmösiä punajuuri sinihomejuusto torttutaikinaa juttusia. Näette kohta. Mitäs kaikkea? Laitanko mä näitä tipsejä tähän? Joo, viinirypäleet. Laitanko mä ihan vaan tähän lankin? Joo, joo. Sitten se hillo. Persimon. Ai niin, persimon. First time. Ui jumpe, minkä juustolautasen Tomas teki. I did it. Nyt alkaa linnanjuhlat. Ja me päästään nyt nautiskelemaan herkkujen kerran niistä. Meikäläiselläkin on siis meikki valmis, mut hiukset mä teen itse hetken päästä. Ja vielä on ei niin juhlava asu. Mutta nyt chillataan. Otetaan rauhassa, nautitaan lähetyksestä, upeista asuista. Ja sitten myöhemmin lähdetään itse tuonne baanalle. Lähetäänkö baanalle, Tomas? Lähetään. Niin. Ja jolossa Joakim Strand, kansanedustaja Christian Wenzel siinä ennen häntä. Siis tässähän rupeaa pikkuhiljaa tulemaan jo kiire. Mä jumituin kattoo noita kättelyjä. Mutta nyt mun on ihan pakko alkaa tekemään mun hiuksia. Onneksi tää on tosi simppeli kampaus, jossa ei mene kauaa, mutta mun lempiasut tähän asti on olleet Laura Birnin asu, Mert Otsamon suunnittelema, Krista Kososen asu, Teemu Muurimäen suunnittelema, Kristiina Haltun upea vihreä iltapuku, Mert Otsamon suunnittelema, ja
Minja Koskelan upea valkoinen Sofia Ilmosen suunnittelema kaksiosainen puku. Täällä rupeaa olemaan valmista. Mä sain mun tiukan ponnarin tehtyä. Asukin on päällä. Tässä on komea seuralaiseni sekä aviomieheni Tomas Greco. Hyvää päivää. Haluatko kertoa, mitä sinulla on päällä? Mulla on päällä Dioria ja sitten kengissä on sellainen pikku yksityiskohta, että ne on ollut Daniel Craigin James Bond kengät. Eli James motherfucking Bond. Sillä mennään. Ihan jees. Ja mulla on päällä Krista Virtasen aivan ihana mekko. Krista oli viime muodin huipulle kaudella mukana. Ja mä silloin jo ajattelin heti, että jos tulee joku sellainen tilaisuus, mihin saa laittaa hienompaa päälle, niin haluan olla Kristaan yhteydessä, että saisin jotain häneltä lainaan. Ja tää puku on nyt vuokrattuna tähän iltaan. Kenkävalintana tänään tällainen jopa yllättävä valinta, hopea bootsi. Mut jotenkin tää puhutteli mua enemmän. Mä kokeilin mustaa korkkaria, mut se niinku hukkui liikaa tonne. Niin tänään tällainen räväyttävä kenkävalinta. Toimii tosi hyvin. Ja meikin teki ihana Jannika Degerstedt. Krekov, oletko sinä juuri poistunut linnan jatkoilta? Kyllä. Kello on ehkä, mitä? 12:30. Ja meillä oli hauskaa. Siis voitteko uskoa? Voitteko uskoa, että mä myönnän viime hetkelle asti. Me oltiin vähän silleen, että no pitäisikö jäädä kotiin, pitäisikö perua. Sohva houkutteli. Joo, ja katsoa vaan linnan juhlia silleen, mutta tämähän oli hauskaa olla itse paikan päällä. Voitteko uskoa, että Krekovit oli juhlimassa ja vielä nautti siitä? Ja juotiin kaksi gingerbeeriäkin. Sormet ristissä toivotaan, että niissä ei ollut alkoholia. Joo, vielä pysytään tolpilla. Ja niin. Tässä on muuten hienot jouluvalot sun takana. Christmas times. Mutta joo, tää oli positiivinen kokemus. Ja muistakaa aina se, että sit saa lähteä, kun haluu lähteä. Nyt oli meidän hetki lähteä, mutta hauskaa. Kyllä, ja nyt pizzaa. Just näin. Nyt tuli joulukalenterista niin osuva luukku, seiska luukku, että tänään totellaan tätä. Tää sopii täydellisesti tällaisen juhlaillan jälkeiselle päivälle. Keho kertoo. Kuuntele kehoasi, se haluaa pitää sinusta huolta. Ja mä oon itse asiassa menossa tässä aamupäivällä mun ystävän Ellan kanssa löylyyn, saunomaan ja avantoon. Siis tää on nyt mun ensimmäinen avanto tosi pitkään aikaan. Mä oon ehkä kerran pakon edestä pulahtanut. Mutta mulla on ollut se fiilis, että mä haluaisin sitä nyt taas kokeilla, varsinkin ton kesän jälkeen, kun silloin jotenkin innostuin uimisesta taas eri tavalla, niin nyt mä haluan kokeilla sitä myös talvella. Jännittääkö? Vähän jännittää. Mä oon saanut Tomakselta avantatossut ja hanskat lahjaksi, niin ne pääsee myös tänään ensi kertaa käyttöön. Joten katsotaan, miten mulle käy. Mutta eilisestä vielä sen verran, että meillä oli siis todella hauska ilta. Siis jopa niin kuin se oli meille ehkä yllätys, koska me oltiin jotenkin varauduttu siihen, että me tullaan seisomaan jossain pimeässä nurkassa kahdestaan. Joo, mä olin menossa kärsimään. Ja että me vaan selataan puhelinta ja mietitään, että milloin voi lähteä, koska semmoisia me vaan ollaan. Mutta siellä olikin ihan mieletön tunnelma, paljon tuttuja ja siis olen impressed. Ja Tomaksen purengi joulukalenteri Seiska-luukussa on tarkempi reportaasi tästä. Niin käykää kuuntelemassa. Me siis ihan sieltä linnan jatkojen paikan päältä äänitettiin live-tunnelmia, joten aidompaa linnanjatko-kokemusta ette saa. Näin se vaan menee.
kattomat Ellaa. Aiotko mennä? Kyllä me mennään. Okei. Okay. Siis mitä? Tää on nyt avantuimareiden tämmönen haaste. Apua. Mä en oo tehnyt tätä näin paljon suhteissa. Mut nyt me tehdään. Jätään kiinni, ettei lähetä. Viedä mut. Mä en oo edes kesällä uinut tällaisissa olosuhteissa. Tuntuu, et olis jossain Alaskassa, jossain etelänavalla. Nyt mennään saunaan. Oota, mä tunnustelen tätä oloa, et onks mulla hyvä olo. Mulla kihelmöi. Mulla ei vielä niinku... No on mulla kyllä aika euforinen olo. Itsensä ylittänyt olo. Mut se lämmön tunne ei oo vielä tullu. Mun sormet on jäässä, mutta mulla on jalois lämmin. Nyt saunaan. Sauna. Sellainen juttu, että jos on aamupäivän humputtelemassa tuolla löylyssä lounalla ja saunassa ja kylmäuimassa, niin työt venyy sitten ilta myöhään, mutta se ei haittaa, koska mä rakastan yrittäjyydessä sitä, että voi itse sumplia omat aikataulut ja tärkeintä on, että ne työt tulee tehtyä. Kiitos paljon, että katsoitte tämän videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti. Moi! And I'll be coming home, and you'll be going strong, and I know there is a reason, now we're ready to be home.